malli on kuljettaa 20 sotilasta tai 2500 kiloa kuormaa kohteeseen, mutta se on helposti muutettavissa myös sairaankuljetustehtäviin sekä etsintä- ja pelastustehtäviin. Tuon kopterin tiloihin mahtuu tarvittaessa 12 paari potilasta. Koneessa on 2 kappaletta Rolls-Royce Turbomeca RTR 322 kaasuturbiinia ja matkalentonopeutena 250 kilometriä tunnissa. Kone pystyy ulkoisella kuormakoukulla kantamaan 3000 kiloa ja sen hyötykuorma on 4200 kiloa. Valoista johtuen on annettu koneiden nimeksi Tähtisilmä, sillä sen mielestäni on niin kirkkaan silmäinen katsellessa. Myöskin mielestäni tämän helikopterin legendaarisin lentäjä Anssi Vuole on paikan päällä. Hän lentää nykyään Finhemsiä ja on löydettävissä myös Jämin lentonäytöksestä näytöksen johtajan roolista. Konetta meille erittäin tarkasti lentää yliluokantti Olli Kälviäinen yhdessä majuri Kimmo Nordbergin kanssa. Kone ollessaan on raskas silti, kuten huomaatte, liikkuu hyvin ketterästi. Takana on myös kuormamestari kyydissä. Joka meitä ehkä hetken kuluttua sieltä myös morjestaa, jäämme sitä odottamaan. So today, flying this NH90 helicopter for us is Olli Kälviäinen together with Kimmo Nordberg, and the loading master at the rear of the helicopter is Janne Lampinen. Ja hyvä yleisö. Putin jääkäryhmätti Maavoimat NH90, yliluutnantti Olli Kälviäinen, majuri Kimmo Nordberg ja kuormamestari Janne Lampinen. He kiitävät ja kumartavat. Katsotaan, nähdäänkö me Janne siellä helikopterin sivussa. Onko siellä ovi auki? Kyllä siellä on. Voimme kaikki vilkata yhdessä. Janne Lampinen näkee meidät varmasti. Hänellä on iso valkoinen käsi, jossa on Suomen lippu, millä hän teille huiskuttaa. Teki kunniaa ja he lähtevät.